mikäli se vallitseva asiantila on vallitsevat valtarakenteet ja muut jollakin tavalla kärsisivät. Että useinhan tieto uhkaa niitä, että valtarakenteet, jotka on. Ne saattaa olla mitä hyvänsä. Ne saattaa olla hallinnollisia, ne saattaa olla yrityselämän valtarakenteita, työelämän valtarakenteita, sosiaalisia rakenteita. Ja näitä on se, mitä se tieto useasti uhkaa. Ja mediassa olen vuosikausia ajatellut sitä asiaa, että tuli mieleen tuosta, mitä ihmisen on siitä, että taas sitten ketkä saa puhua jossakin aiheessa, että ketkä tutkijat saa lausua virologistoriasta ja ketkä ei saa lausua ja ketkä saa puhua Kekkosesta ja ketkä ei saa puhua Kekkosesta ja tämmöistä näin. Mediasta myös pikkusen liian helposti muotoutuu ne, että ketä aina haastatellaan jostain asiasta. Ja sitten muotoutuu myös sellaisia näkymättömiä sosiaalisia rakenteita siitä, että ketä ei haastatella. Ja mun mielestä on liian suuri vaara koko ajan siihen, että sellainen radikaali toisinajattelija, joka ei mene siinä samassa virrassa kuin muut, esimerkiksi vaikka joku tieteentekijä, joka on selvästi eri ihminen kuin muut, niin hänet selvästi niin kuin liian nopeasti leimata, että hän on vähän semmoinen niin kuin outo luku, että kyllähän me löydään muutenkin haastatteluja tähän juttuun, että hän jättävän on kuin toi, että ei oteta sitä, että se on vähän niin kuin kiistanalainen. Ja kun se juuri se kaikkein erokkain ajattelija saattaa olla nimenomaan kiistanalainen, ja se on niin kuin, ja maailmanhistoriasta tiedetään, että nimenomaan ne uudistajat, ne jotka todella suurta on tehneet, ne ovat olleet erittäin kiistanalaisia tahmoja aikanaansa. Ja se, että se on aika vaarallista, jos mediassa pääsee muodostumaan niitä rakenteita, että no ei nyt haastatella suunnataan tästä asiasta, että et haastatellaan niitä näitä vakiintuneita, joita me aina haastatellaan muutenkin. Että, kun siitä ei oikein kunnolla edes keskustella toimituksessa, että no miksi ei kuulla. Ja että kun se on semmoinen niin näkymätön, niin ympärillä muotoutuu semmoinen niin näkymätön tyhjä linki, joka on sitten leimaamista ja jonkunlaista eristämistä. Aina sanon tämmöinen ihminen, että itse huomaa eikä kerrosta eikä tajua, ei läheskään aina mediaan tekijät itsekään tajua sitä, että näin tässä nyt menetellään, että tämmöisiltä asioita pitäisi olla hirveän paljon parempi kerrottu, että emme päästäisi näin